Moi. Eli siis Reksi ei tuu. Siis tää on kauhean kuuma. Täällä. Ja siis mä äsken käytiin jätskiautolla. Ja ostettiin sieltä jätskiä ja semmosia minipitsoja. Koska Jaakon... En mä sitä saanut. Niin, koska Jaakolla on toi rippi. Mikä se on? Rippijuhla. Joo. Ja sitten Juho valmistuu, niin ostettiin sit sinne niitä. Siis meidän tallilla on uusi asukki. Mä voin näyttää sen. Ja mä äsken kuvasin tän, mutta kun se menee istkamaan tietty yhtä juttua. Tässä on siis se nimon tosiaan Onni. Se asustaa tossa Porin vieressä. Ja siis se on tossa ulkona, koska mä kävin siis laittaan äiti kävi laittaa jotain mökillä, niin mä rätsästin Onnilla. Siis Onni on Suomen hevosen ja lämminverisen risteytys. Ja siis Onni tykkää tosi paljon piesteitä ja käydä maastossa. Ja siis meillä kaatui 10 puuta, koska oli se kauhea myrsky. Siis oli 3 päivää myrskyä. Että se loppui vasta eilen. Tai ei se oli ekana päivänä ihan kauhea. Ja sit se ei ollut niin kauhea. Ja sitten 3. päivänä se ei ollut läheskään niin kauhea. Täällä on kauhea kuuma. Ja kun on tullut koppi. Hieno koppi. Mitä? Ei se sinne vielä pääse. Jos en mäkään pääse. Tai kyllä mä sinne kohta pääsen. Äiti alkaa ihan just leikkaa nurmikkoa. Mä näytän yhden jutun. Moi! Tiedättekö te missä mä oon? Maikun kopissa. Siis koska mäkin mahun tänne. Jekku! Tänne! Kyllä pelkkää valkosta. Jekku! Missä se on? Onko se tuolla? Mä näen sen kamerasta. Mä en näe sitä. Jekku! Tule! Jekku on kuitenkin jossain täällä häkissä, mutta siis täällä on. Tässä on Jekun koppi. Se on tilava, koska mäkin mahun tonne. Sitä katto menee taas sitä väärinpäin, että sen pitäisi mennä silleen, että se laskee tohon, mutta sit se laskee tohon eteen. Tohon. Se laskee tohon. Ja sit sen oikeesti pitäisi laskea tohon. Ja se on silleen vammaisesti. Ja siis pappa on tehnyt tän kopin, että ei oo tilattu. Varmaan tiesti sen jo, mutta tosiaan äiti alkaa ihan just leikkaa nurmikkoita. Mun pitää ihan just lopettaa tää. Mutta nyt on aika tulla pois täältä. No niin, nyt ollaan pois päästä. Jekku on täällä, voi jättää. Se on täällä varjessa. Tässä näkyy Onni, mun skeittari. Tuolta taas mun aukot ja mun herkut, koska Jekku saa mennä tonne. Se oikeesti kattokaa, ottakas. Toi lukko on siis tommonen. Siis tuolla kaukaisuudessa. Tuolla. Niin siellä on kaatunut puu, siellä näkyy vaan kanto. Ja sitten tuosta nurkasta, se just näin. Se näkyy tästä. Eli siis tuolla on kaatunut sitten vissiinkin 3 puuta. Ja sitten niin, ja sitten tuolla takapihalla on kaatunut ihan hirveänä puita. Tuossa on meidän ruohonleikkuri. Hieno. Kyllä. Tuolla on Jekku. Ja sitten mä en tiedä mitä mä oikein teen, mutta hyi. Mut mä käyn jotain täällä. Ja tuolla on mun kukkia. Siis tuolla on, koska me ollaan ostettu suurenna. On tommonen kani. Ei kyllä varmaan yhtään tarkka, mutta siis tuo on tommonen kani. Ja sitten on tosiaan kukkia. Tossa. Siis nää on tämmösiä aika hienoja kukkia, että nää on niinku... Tarkenna kamera. Siis nää on tällaisia, että nää niinku, että näiden reunat, ne kyllä näyttää tässä vähän punaisilta. On oransseja ja sitten toi keskusta on keltainen.
Tai siis tässä on keltaista ja toi on vähän niinku vihreä. Tommonen kani. Tommonen sipukani. Ja siis täältä on otettu se matto nyt pois. Tämä on vähän kamaa, koska se matto on nyt tulee kopissa. Kissa ja kopissa, mutta täytyy lopettaa, kun äiti alkaa leikkaamaan nurmikkoa. Moikka ja nähdään seukeissa videoissa.